Thank you Jesus, halleluja, thank you Lord. Tässä on nyt tuo starttimoottori. Taavetti. Pitäis nyt aukastaan tämä ja katsotaan, onko se sinne päin. Tuossa on kaksi pikaliitintä tuohon viaksiin. Pitää uusia nuo liittimet. Ne on siinä. Pannaanpa sinne ensin tuonne talteen. Tuohon. Sitten katsotaan tämä, minkälainen. Uusi Ford Tartti M125. Katsotaan nyt, miten tämä tässä öyhähtää. No, on pakattu huolellisesti. Painavammalta tuntuu, kun tuo entinen tartti. Rautaa käytetty sinne. Tuokin on vielä pantu teipillä kiinni. Minkälainen se? No voi hänen. Ei saa auki. Millä? Sitten se puottottu selstohviin kieritti. Noin. Seitänet. Nyt tuossa auki. Missähän tämä on tehty? Eipä tässä oo kun Long Life ja vaan mainosta. Mitä muuta? Seinä se nyt on. Katsotaanpa, kun se ei sinne pää. USA, Italy, France, India, Chai. Missä helvetissä tämä on? Se tehty helvetissä vai missä? Siinä se. Tulis niinku nui. Sitten tuossa tuo on niinku pitkä ja tuo on tuossa. Siinä se nyt olisi ihme. Rungolta on vähän isompi. No just, että käykö tämä tuohon nyt sitten. Toiset sanoo, että ei käy ihan suoraan. En tiedä. Pitää lähteä sovittelemaan. Sanoit, että tätä joutuis viiloamaan ennen kuin tämä käy tuohon paikoille. Niin tuohon tulloo tuo ja niin se on tieltä käy ahtaaksi. Näinkö on? Niin taitaa olla.
Ottaako se kiinni? Ihan vähäsen tuolta reunalta. Jääkö se vinnakka? No. Kyllä se vähän jääpi. Joo. Vähän joutuu hiomaan. Missä se tussi? Tuolta niin. Kuussa reikä. Sillä tuossa mennään reikä. Onneksi. Joo, kyllä sitä vähän sit joutuu väkisin. Ottaako se tieltä? Tuosta se ottaa tästä. Tuosta nimittäin. Tästä joutuu ottaa. Ehkä samalta kohti tuosta. Ei auta, on otettu. Jääpi kiinni. Kiinni jääpi. Sitä ne sanovat, jotta sitä vähän joutuu viiloon. Tää tuolla rättilaikalla hiijos tää vähän. Tuolta, tuossahan tuo punainen onkin tuolta. Tuolta alueelta. Ottaako se tiellä? Ei se tuossa ei ota. Tuosta vähän. Joo, ei auta. Vähän ottaa sitä pois. Nyt siitä tuli vähän se hiastuva. Hiase. No, no, mitä se nyt? Vieläkö se? Vieläkö se ottaa kiinni? Tää vielä ottaa. Pas se niin pollin. Pitäis siihen tiukkaan kiinni. No oikein tässä vähän noo. Laita se nyt siihen sopi. Kokkelepä jää sitä kiinni. Näyttäisikö sen menevän? Ottaako se kiinni? No kyllä se menee aika hyvät. Mä pääsen sen kiinni tuolla puutille ja katoon. Vieläkö sitä pitää?
Vai mä niiskäsen. Tää kahto jääkö punaista jälkeen. Siitä hiijä punaista. Se etäällä on kyllä, mutta ei ihan. Jääkö siihen vielä punaista? Tuohon jääpi vähän. Eli tuosta pitää vielä ja tuosta vähän pyykäs. Joo. Ja tuosta taitaa. Entäs sitten? Milläkö se jääb saada navi? Pitää vielä tuota tiivistettä hiottavaa tuossa. Kele. No en tiedä. Ei ollut ihan oikeassa asennossa. Nää en nyt pysy sinne pystyssä. Tämmönen hyvä aika. En. Se nyt taitas aika lähelle. Toki mennä niin tiukka jumi, että leippo sen kiinni siihen, jotta en perkele ulkomulle. No? Laitetaan sen tiukalle siihen vetteen kuten. Mm.
Lenkkiavain ei tätä, vaikka ei tänne sovi, tässä on niitä johtoja ja letkuja. Tuolla sua sitä, ei sitä sua. Poppia perkele. Ei kässä vinni. Se voi mikään muukkaa. Nyt se mennään kyllä sormintaan loppuun. Tiiviisti se on kyllä sitä vasten. Kehän tuo pelaan. On se tiiviisti, on nyt hyvästi pitäisi olla. Mä pellaan nyt. No, elähän nyt. Vieläkin sitä. On kiinni kyllä nyt. Yltäkö tuo, johto yltäs? Noita on vielä vähän kirre.
siihen. Mä näenhän nyt. Mä iloisesti lähtemässä pohon. Eihän se pitää. Eihän se pitää. Pystyy, niin ei kun pois. Kyrpä jo vielä. Se 12. 13. Moi. Sitten nämä johot. Tuomannaa tuon pistäkö tuonne. Tuo vielä tuolta tähän kyytti. No tuo ensin siihen. Sitten. Kun on niin pienet, no pienet kyllä, tässä ehkä ensin laittaa tuohon. Nyt on pannut tuon siihen. Tuo, että se mennään nuija. Nuija tuota, tuo pannaan noin. Ja pannaan. En minä. Kaikki johot piti olla siinä nipussanne. Tuo on tehtäjäliti ja se on kiinni. Tuo on kiinni ja nuo on kiinni. Nuo ruuvit otan tuosta pois. Nuo on vanhasta latutartista. Sittenhän se pitäisi kokkeilla. Sanoa, kun se mitta eli ei. Tullokko savua eli ei. Minä aukasen tuon pellin. Sillä tavalla, että minä saan tuota noppetin nuo virrat pois, jos tarvittu. Otan sopivan avaimen siihen. Jännitystä ilmassa on perin. Vettä. Paskaset näpit on jo perkele. Eiku virta on pialen paljon. Minkälainen siihen avain käy oikein? 13 vai 12? Katsotaan, pannaan akun kenkä ensin. Perkele.
Olisiko se tuo 12 vai mikä se? Sehän se. Nyt on verta, minä pan pakoputken siihen. Jos se lähtee käyntiin, niin se luurteli. Eihän siinä nyt katot. Vielä ei ainakaan savunnu. Ei piipusta eikä juuri muualta. Tunna tulla ja lähti tää. Mä kylmänä en tuossa ole hehkuttana, niin pikkusen vuotiin naukkuun. Hyvin napsakasti kyllä lähtöä käy. Antaa nyt pyöriä ja takahtos mä ajan kaikki tallin nyt tuossa. Nämä raktorit, niin tuota joka kohta on lumeessa. Se huomiset niin kompuu lumsaa tänne. Taavetti lähti käy. Joo, pitää minä panen nippuun, panin tuon klapikonnen ja ajan tallin nuo. Jos se hermosia lumpu tuiskun tuota pitää, niin ei. Rötti jäätyy joka kohta imekkeessä. Kautta lähtikö viijatti käyntiin ennen vai siirtykö viijatti nyt tuon vika toisen rakkeen? Mä ajan taavetin tuonne ensin ja ensin ajan pois tuon viijetin tuosta eistä ja sitten taavetin tuonne talliin ja sitten etuperin ajaa tuon viijetin siihen. Niin ne silloin ne soppii siihen ja on katon alla on kaikki. Muuten ne rötti jäätyy, se jos tosiaankin edelleenkin lauantaihin asti ne näkyy nyt jo laajennut tuo sai-alue. Mutta lauantainakin sattaa paskoa vielä. Mahdotonta on, eipä se ero ei mitenkään. Joka kohta päin helvetti. Imeke paskan takia. Ajan tuon viijetiltä pois.
tarvitsin vähän aikaa pyöriä lattaa tuo akku. Akku oli tiukilla, kun se on mennä. Oiko sen mennä niin kuin. Vietissä vuotta on no pikaliittimet. Mulla tuli tuosta. Varmaan pitäisi käyväkin ehkä. Katsotaan nyt. Käypkö se vai eikö se käy? Periaatteessa kai pitäisi käydä tuon. Näin. Katsotaan nyt, niin jossain vaiheessa vaihtaa se uudet. No. Uudet nuo nipaat tähän. Vuottaa nuo. Vaihtaa uudet nämä pikaliittimet. Katsotaan. No nyt ne on katon alla kuitenkin. Kiinni nuo menee, että nuo mennään. Viijatti menee vaikka tuohon. Ne on kuitenkin katon alla nyt nämä. Nyt joka kohta sitten saa paskasta, niin luvan niitä pois. Ees siellä kato alla. Taavetti on tuolla ja tähän sopi. Tuo loikkaan vuorti ei pillavu, jos se on tuolla. Ja arho, kunhan nämä saa ja nämä nyt saa tuosta vähän kato alla. Niin. Se on välillä on semmoista rännän näköistä lunta satan. Jos se hyvinkin olisi lämpimän puolella, niin se tulisi sitten vetenä. Tai semmoisena räntänä korkeinta, niin se sullaa kyllä äkkiä pois. Mutta nyt se, no nyt kuitenkin pellot vois tällä hetkellä vehkeet. En tiedä ennen kuin seuraavan kerran mennään käynnistämään. Käynnistykö mikä yhtä?